linjan taakse. Nyt puolestaan, että Olmalaa yksi vastaan yksi hyvästä vastaan. Pääseekö Olmalaa? Ainakin puolittain pääsee ohi. Aina ne tulee aina boksiin saakka. Lähtee laukomaan ja komea viimeistely. Että Olmala onnistuu maalin teossa. Vie Ilveksen 1-0 johtoon. Hienosti hänet haetaan tuota linjan takaa. On kyllä terävä laukaus vasemmalla jalalla. Siihen ei Karismaan väliin pääse ja Kaupin urheilupuistossa ensimmäinen maali nähtynä. Nyt kuitenkin NJS hyvin saa purettua paineen. Shaimuk oikealta laidalta palloon. Lahtinen, Haikola lähtee laukkamaan ja sieltä tulee tasoitusmaali. Boksin rajalta lähtee sen ja Haikolan laukaus. Se ei ole mikään kaikista nopein, mutta pallon liruu. Se on kuitenkin sitä tarkempia, pallon liruu alakulmaan. Ja NJS näistä harvoista maalipaikoistaan pystyy luomaan 1-1 tasoitusmaalin. Paikalla. Taskussa on, katsokaa kuinka paljon taivassalla ollaan tilaa. Hän laittaa pallon Shaimukille. Leskelä saa tökättyä vielä pallon vasemmalle. Kölhi lähtee toimittamaan siellä kuitenkin Ilves puolustaja välissä. Sieltä tulee vieraille johtomaali. Näin NJS siirtyy johtoon 2-1. Harvinaista herkkua se, että klaukkalalaiset kaksi maalia yhteen otteluun tekevät. Vaikeaa on nimittäin heillä tällä kaudella ollut, mutta nyt nämä vastahyökkäykset tuottavat tulosta. Aivan liikaa tilaa ensinnäkin tuossa keskustassa on ja sen jälkeen Ilves pakka hajoaa totaalisesti.